Hyvää huomenta ja tervetuloa mun uudelle vlogille. Ja kun hän on täällä tänään, niin juhannusvlogi. Kello on 7.33. Me herättiin äsken, me lähdetään pyörälenkille. Ja sitten me mennään uimaan. Ja mä oon myös ihmeissäni, että hän on hereillä. Mä vedin vähän varpasta näin ja sit tyyppi oli vaan, että joo, no niin, joo, mennään. Ja tultiin eilen aika myöhään. Mitä kello oli? Varmaan joku ehkä 8. 8:30 vasta kun oltiin. Et eilen oli aika pitkä päivä. Musta tuntui, että me oltiin koko päivä silleen, että no niin, mennään. Sitten käytiin kaupassa ja se oli sitten niinku another story. Se kaupassa käynti, mutta ihan hauskaa oli silti. Sitten juhannuspuuhiin. Hyvä, kun sä oot koko ajan tälleen. Vittu, kun mä en näe mitään. Ei haittaa, mäkin kiroilen. Sunshine. Olemme nyt pyöräilleet 6 kilometriä. Tulimme hienoon paikkaan. Jenna on siellä. Meidän konkelit jäi tonne jonnekin. Mutta täällä on kyllä nättiä. Me nähtiin peuroja 3 vai 4 matkalla. Oltais haluttu nähdä hirviä, mutta ei nähty hirviä. Ja nyt haluaisin nähdä hylkeä, mutta ei nähdä kyllä varmaan hylkeitäkään. Otetaan me lasillinen. No voidaan mutta. Niin, ei se ole pahaa, tai ei heikennyt. Me ollaan pyörälenkillä saavuttu. Me ollaan laittu uikkarit päälle. Öljytty itsemme. Siis meissä on ihan sikana tää aurinkoöljy. Mutta ettei pala. Sielu lepää täällä. He juo skumppaa vähän jo. Mä en ota vielä, koska mä ajan autoa tänään. 54 vuoden kokemus. Siis hyvä. Menee vaan. Moi! Moikka! Moi! Moi! Olimme uimassa, sit tultiin tänne, saunottiin, syötiin, välikuolema ja nyt me olemme valmiita. Me ollaan menossa siis Jennan poikaistaan kaverin mökille. Mä kyllä tykkään tästä seppeleestä ja ihanaa. Juhannus on ihmisen parasta aikaa, eikö vaan Jenna? On. Mut nyt me lähdetään sinne ja nähdään sit huomenna ja katsotaan mikä fiilis. Heippa! Psuoksa, heippa! Moi! Hyvää huomenta ja ihanaa lauantaita, eli juhannus day 2. Mä oon näköjään palannut jo naamasta vähän. Mulla on kyllä aurinkorasvaa. Istuin hetkistä tuossa terassilla. Ja olin eilen yöllä ottanut, kun me kerättiin noita kukkasia, mitkä laitettiin tyynyn alle, että nähtäis juhannusheilaunia, niin video siitä. Ajattelin, että joo, että hei, että tästä tulee tosi kivaa matskua. Niin kuin näyttää teille. No mehän ollaan oltu sitten ihan 1000 humalassa. Ja oli siis tosi kivaa kyllä näin. Ja mun ei alun perin pitänyt juoda. Mut sit tuli semmonen olo. Niin join kuitenkin, oli ihan superhauskaa. Niin ne videot näytti siis tosiaan tältä. Me ollaan Jennankaan nyt. Kello on joku 12:30. Niin en viittinyt laittaa koko klippiä. Siitä ei sit tullutkaan niin semmonen, mitä niinku ajattelin. Mut oli kyllä ihan super hauskaa eilen siellä mökillä. Kello on nyt, 10:15 jo. Ja kävin vaihtaa just uikkarin, meen ottaa aurinkoa. Kaikki muut on herännyt jo, paitsi Tsenkki nukkuu vielä. Mut ollut kyllä ihan super hauskat nyt, niinku eilinen ja sit se torstai-ilta, kun tultiin tänne. Mut et, tää on kyllä ihanaa. Mä tässä just niinku mietin, että mihin ihminen niinku tarvii kaupunkia, kun nyt kun on täällä maalla. Ja jotenkin niinku tuntuu, että sielu lepää ja rauhoittuu ja jotenkin tosi ihanaa olla täällä.
Miten grillaaminen sujuu? Hyvin sujuu. Nyt se lähti lämpöön. Huhhuh, tulin suihkusta ja päivä on nukuttu ruoan jälkeen ja mä oon nyt vähän myöhässä aikataulusta. Meidän täytyy tuossa 5:30 niin lähteä tonne kylän paikalliseen ja kello on nyt 5:05. Mut mun päikkärit siis vähän veny. Nukuin vähän pidempään mitä piti. Mut nyt on fresh olo, hiukset pesty. Ne oli ihan paskaset, kun eilen kolunnoin mennyt tuolla pisin pitkin. Hienot rusketusrajat tosiaan. Paloin, vaikka oli ihan sikan aurinkorasvaa. Mut joo, niin nyt pitäisi niinku laittautua. Ja mä en tiedä, mitä mä laitan päälle. Mä en oo ihan päättänyt vielä. Mut jotain keksitään. Tässä on mun hieno kesäinen pikameikki. Eli mitäs mä nyt laitoin? Peitepuikkoa. Taivutin ripset, kulmankeeli, huulikilto. Ja laitoin hiukan tosi vähän aurinkopuuteria. Niin joo, ja nyt föönään äkki hiukset. Niin pysytään aikataulussa 10 minuuttia aikaa. Kaikki mitä haistaa ensin. No, lampo on pyrässä. Mau. Oota, kun oot valmis, no, niin sä saat ottaa. Onks hyvä peruna? Okay. Otatko? Ui, niin hyvä. Syöks noi ollenkaan? Niin, niin katso. Oi, oi. Vau. Moi. Ihana. Niin, on hyvä peruna. Moi! Perunat on hyvin. On. Niin hyvin. Hyvää huomenta. On vähän rapsakka olo, tai ainakin oli. Ei enää ihan niin hirveän, kun me ollaan syöt tosi aamupala ja vähän freshattu ja juotu kahvia ja kaikkea tämmöstä. Ja nyt lähdetään uimaan vielä. Ja mä tässä oottelen näitä muita. Istun tässä rappusilla. Ja tuolla on maailman hienoin kasvi. Mä halusin kans tommosen, mutta varmaan tapahtaisin sen. Et kyllä on taas tosi haikea mieli lähteä kaupunkiin kotiin takas. Mulla on myös lähiaikaan ollut silleen, että mä en oo ihan hirveän hyvin niin kuin kotona viihtynyt. En tiedä minkä takia, just varmaan senkin takia ollaan tosi paljon oltu senkin porukoilla. Ja totta kai myös sen takia, että siellä on niin kuin piha ja saa olla ulkona. Mutta jotenkin kotona ei oo ollut lähiaikoina ihan hirveän hyvä olla. Enkä tiedä mistä johtuu, koska yleensä on niin kuin ennen viihtynyt kotona. Mut joo, ollut kyllä tosi ihanat 3 päivää ja täytyy tulla tänne niinku useammin ja varmasti nyt kesällä tuun sit vielä yksin tänne koiran kanssa äitin luo. Mä en ymmärrä, miksi mä käytän tätä paikkaa niin vähän niinku hyödyksi, tai siis silleen, että kun täällä sais olla, jos viettää äitin kanssa aikaa ja näin. Niin, mutta tää on ihana paikka kyllä ja täällä on nättiä. Tehnyt kyllä tosi hyvää olla täällä. Mua myös naurattaa vähän se, että kun eilen kun ollaan kuvattu vlogia, niin ollaan kuitenkin oltu vähän huppelissa ja mua niin kuin naurattaa nämä juhannusvlogit. Niin kuin sanoin, niin viime vuoden on ehkä mun niin kuin lempparivideo. Mut nää on kans vähän läppiä aina, että sitä sit kuvaa mitä kuvaa ja kun on kavereitten kanssa, niin sit tulee mitä tulee. Mut sit taas mä myös haluun niin kuin välittää semmoista aitoa meininkiä mun videoille ja muutenkin niin kuin, että ei mieti ihan hirveesti, että mitä sanoo ja mitä tekee. Vaan tekee ja on oma itsensä ja pitää hauskaa ja toivottavasti se välittyy muillekin. Mulla on mun ihana vesikanisteri mukana, koska mulla on jano ja täällä on oikeesti vettä. Mä oon niin roikki, kun me ei vittu tuonne veteen. Mä oon käärme. Tsenki! Mikä parma? Tsenki, voiks ottaa tuon mun kameran? Mä en uskalla. Oikeesti. Tää ei oo vittu yhtään hyvä. Tää ei oo vittu yhtään. Ah, nyt mä näen se, kumpi se on. Se on kyy. Hyi!
Ei saatana. Joo, ei. Oli tosi niinku great success ja näin. Voi voi, nyt ei Pampiniemi sit antanut parasta. Ei antanut kyllä. Se oli peukalo koko tii baari. Juu, niin. Voi voi. No, hyvä yritys oli. Riemuliiteri salatille. Tonne tulee kumminkin ensi viikolla. Täällä onkin jo kuusi vaunukuski tullut töihin. Love you, madre. Anna käsi vielä. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Kiitos. Heippa. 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 Ei saa tyttyyn. Tämä oli tämän vuoden juhannusvlogi ja toivottavasti te piditte siitä. Niin kuin sanoin tuossa videolla aikaisemmin, että nämä juhannusvlogit on aina vähän semmoista niin kuin ehkä erilaista sisältöä omalla tavalla, että en hirveästi mieti mitä sanon, enkä sensuroi ja on semmoista tyhmää juttuakin vähän. Nämä on vähän tosiaan läppävideoita enemmän. Poikkeaa sen takia, koska on mun kavereiden kanssa, enkä halua mitään niin kuin miettiä liikaa ja myös silloin kun mä oon heidän kanssa. Ja varsinkin juhannuksena, niin mä haluan myös olla läsnä enkä koko ajan olla se kamera kädessä. En tiedä miksi mulla kesti nyt taas näin kauan tehdä tää niin kuin loppuun ja editoida tää, mutta tässä nyt on, olkaa hyvä. Muistakaa heitiltä kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt, antakaa peukku videolle, jos tykkäsitte. Saa jakaa, kommentoida ihan mitä vaan. Ja mut löytää edelleen Instagramista nimellä Senni Alise. Menkää seuraamaan sielläkin. Mutta joo, kiitos, että katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!